Mä oon siis päihderiippuvaisen läheinen. Et mulla on avopuoliso on toipuva addikti. Kävin aikanaan tutustumassa tässä FinFamin toiminnassa koulun kautta. Ja silloin se, mitä kuuli siellä, niin se iski sinne johonkin syvälle, että toi on just sitä, mitä mä tarviin, että joku tietää, millaista elämää mä elän. Sitten seuraavana päivänä varasinkin tänne keskusteluajan ja pääsinkin sitten saman viikon aikana mä pääsin vielä tänne ja sitten otettiin vertainen mukaan siihen keskusteluihin, että se elämä siinä päihderiippuvaisen rinnalla on ollut semmoista aika kuluttavaa. Mä itselleni loin semmoisen muurin, siitä ei saanut puhua eikä se saanut näkyä missään niin kuin ulospäin. Meillä oli pieniä lapsia ja sitä pelkäsi, että lapset viedään, josta tulee ilmi tai esiin. Mä muistan, kun mä tulin tänne, niin mulla oli ensimmäistä kertaa semmoinen olo, että joku näkee mut. Että kaiken sen kaameuden keskellä, kun kaikki energia oli keskittynyt siihen mun läheiseen, niin vihdoin niin kuin joku näki mut ja multa kysyttiin, että miten mä jaksan, miten mä voin. Että oli ensimmäinen paikka, missä sai sen, että tuli kohdatuksi ja nähdyksi oikeasti. Mä oon itse asiassa miettinyt sitä, että mitä olisi käynyt. Niin oikeastaan luulen, että ehkä mun lapset asuis pois kotota. Mä varmaan vieläkin roikkuisin siinä kaikessa kiinni. Eläisin siinä päihderiippuvaisen rinnalla ja koittaisin epätoivoisesti pelastaa ja auttaa ymmärtämättä, että mun täytyisi ihan ensin auttaa itteeni. Että ei se kaos siitä elämästä en usko, että olisi vieläkään poistunut, jos en olisi saanut apua silloin. Sä oot tärkeä, sä oot ihan äärettömän arvokas ihminen. Se, mitä muut ihmiset tekee sun ympärilläsi, niin se ei määrittele sua. Se ei kerro yhtään siitä, millainen ihminen sä oot. Ja ennen kaikkea, että muutos lähtee jostain. Ja yleensä sit kannattaa lähteä muuttaa itseään, koska se on se, mihin me pystytään vaikuttamaan.